Kaarekkilän nuorisoseura urheilijoista. Ja seuraavaksi lähtee valmistautuu erään numero 7, eli kyse 12, 13 ja 14-vuotiaat järjestyksessä Edelina Ollila, Jonna-Pekka Riikka-Määttälä, Kaija Ulmanen, Pauliina Grisholm, Kati Mäkitalo, Kristiina Lahtela, Jaana Marttala, Annika Määttälä, Veera Kuusela, Heidi Kaltiokumpu ja Riia Paikali. Ja 8. Virko Arkemaa AMC 16,4. Ja lähtenyt valmistautumassa eränumero 1 Kuntosarjan varsinainen ympärijuoksumatka, eli koko kylän ympäri ja matkaa hieman 6 kilometriä. No niin, ja yleisen ja kuntosarjan ja naiset ja miehet ja pojat, niin kuulolla sitten. Eli juossaan tien vasenta reunaa, varsinkin päätiellä mentäisiin. Tämä nyt on vaaraan auki teille tämä kylätien osuus, mutta sen jälkeen tien vasenta reunaa. Sieltä on sellainen keltaisella liivellä varusta mies johdattaa teidät päätielle, kierrätte ympäri, tulee tien reittiä 5,6, kun näkyy lapussa matkana. Ja maali on tuolla asuntovaunussa. Hyvä. Lähtee paikoillenne sen jälkeen pamauksella. Ovatko kilpailijat valmiit? Paikoillenne. Kristiina Lahtela, premierien urheilija 8:37,6. Kakkosena Annika Määttälä, Kittilä. Ja maanperijuoksun ykkösenä. Ja sitten numero 113. Eli Sami Välimaa, RTS. Kiertopalkinto, joka viime vuonna haltuunsa sai Jussi Kumpula. Mutta Jussi on kuulemma tällä hetkellä varusmiehenä tuolla numeroharjulla ja palkinto taitaa olla siellä kaapissa. Että Kari saa palkintonsa sitten myöhemmin. Kakkosena Sami Välimaa, RDS aika 18.02,6. Kolmantena Juho Jukkola, Lapin Lukko 20.12. Jaha, se oli 20.12 tasan. Ja sitten neljäs Pekka Hartikka, RDS 21.22,2 ja viidentenä Tapani Olli Sanu 27.36,4. Ja kuntosarjan muistolautaset jaettiin niin kuin on sovittu, että AMT ja sitten